Tervetuloa seuraamaan, mitä tapahtuu viime vuonna keskeneräisiksi jääneille Neule-projekteilleni. Viime podcastissani esittelin Vinon Pinon keskeneräisiä projekteja, jotka minulta jäi kesken viime vuonna. Osa näistä projekteista on ollut kesken jo yli vuoden, ja ne ovat alkaneet ahdistamaan minua. Eniten näissä keskeneräisissä projekteissa ahdistaa se, että ne ovat olleet niin kauan kesken. Minulla on monta uutta ideaa ja projektia, jotka haluaisin aloittaa. Ja jo nyt olen lykännyt monta projektia tuonnemmaksi, koska nämä keskeneräiset projektit pitää saada ensin valmiiksi. Roxanne Richardson järjestää Ravelryssä vuosittain Finish It February-tapahtuman, jossa tarkoitus on kannustaa itseään ja toisia käsityöläisiä pienentämään keskeneräisten projektien kasaa. Tämän tapahtuman aikana on tarkoitus käydä omat keskeneräiset projektit läpi ja päättää, mitä niille tehdään. Kaikkea ei tarvitse saada valmiiksi helmikuun aikana, mutta kaikki projektit käydään läpi ja niille tehdään suunnitelma. Se suunnitelma voi olla yksinkertaisuudessaan, että keskeneräinen projekti jatkaa oloaan keskeneräisten projektien pinossa. Päätin tänä vuonna osallistua ensimmäistä kertaa tähän tapahtumaan, ihan vain lisämotivaattorina. Kävin läpi aktiiviset keskeneräiset projektit ja päätin, että neulan ne kaikki valmiiksi jossain vaiheessa. Ei siis purettavia projekteja tähän hätään. Jotta tästä neulomisesta ei tulisi pakkopullaa, ajattelin tehdä keskeneräisistä projekteistani pelin itselleni. Viime kuussa Instagramissa näkyi useampikin keskeneräisten projektien pingopläjäys ja aloin kehittämään itselleni omaa pingoruudukkoa. Olen miettinyt tätä pingoruudukkoa jo vuoden alusta asti, pääsemättä ajatusta pidemmälle. En vaan voi lätkäistä projekteja ruudukkoon, koska siitä tulee mieleen, että alitajuisesti varmasti huijaan itseäni saamaan helpommin osumia. Niinpä kehitin itselleni seuraavanlaisen pingokortin luomisjärjestelmän. Minulla on viime vuodelta 9 aktiivista projektia kesken, joten pingoruudukossa tulee olemaan 9 ruutua 3x3 ruudukossa. Tällä kertaa en siis saa ruudukkoon bonuksia tai villejä kortteja. Ensin arvon jokaiselle ruudukon ruudulle numeron pelikorttien avulla. Kun ruudukon ruuduille on saatu numerot, arvon nopan avulla jokaiselle projektille ensin järjestysnumeron, kun projekteilla on järjestysnumerot, arvon järjestysnumeroiden järjestyksessä pienimmästä suurimpaan niille paikan ruudukossa. Nyt minulla on valmis keskeneräisten projektien pingoruudukko, jota pääsen täyttämään. En vielä ole päättänyt, mitä saan palkinnoksi, jos saan yhden rivin pingokortistani täytettyä. Hyviä ideoita otetaan vastaan. Jos saan koko kortin täytettyä, palkitsen itseni lankajoulukalenterilla tänä tulevana jouluna. En elättele toiveita, että saisin useamman näistä keskeneräisistä projekteista valmiiksi tässä kuussa. Helmikuu on kuitenkin lyhyt kuukausi. Mutta nyt minulla on suunnitelma ja lisää motivaatiota saada nämä projektit tehtyä. Kiitos, että vietit aikaa kanssani.
Nähdään ensi kerralla seuraavien ompelu- tai neuleprojektien parissa.